Moikka, me ollaan Jevellery Obscura NY-yritys ja me ollaan lähdössä huhtikuussa Helsinkiin Uskalla yrittää -finaaliin. Me tehdään koruja mielensynkistä, sopukoista ja maailmanvarjoista. Meillä on 3 eri mallistoa ja niissä on teemana mustelläikät, eläinten kallot ja symboliikka. Me ollaan kehitetty meidän toimintaa semifinaalista saadun palautteen perusteella ja lähdetään hyvillä mielillä Helsinkiin finaaliin.